Moikka! Mulla on tänään ajatuksena laittaa ensimmäiset jutut lautta-idätykseen. Elikkä mä tarvin siihen astian. Yleensä mä oon käyttänyt siis ihan muoviastioita. Tämmösiä, mitä nyt vaan, oikeastaan pienempiä. Lapseni on täällä käynyt laittamassa juuri, tyttäreni on käynyt laittamassa juuri chilipippuria serranoa itämään ja havannapepipparia. Tämä on Impektan pussit on ruotsin kielellä, siis habanero Caribbean Red, hän on laittanut ne. Ilmeisesti kaikki siemenet itämään. Joo, eli mulla on näitä tässä, mutta nyt mä en käytä näitä. Vaan mä käytän nyt tämmöstä isoa. Koska sit mä voin sieltä aina käydä ottamassa ja laittamassa takaisin. Niin ja mulla on siis nämä. Ja nyt mulla on näköjään näitä vähän, koska tässä on käyty. Mun täytyy hakea sakset, että mä saan tästä sopivaksi. Periaatteessa ehkä tämmöinenkin kävisi, jos ottais tämän paperin tästä välistä pois. Katsotaan. Tää voisi pelittää ihan hyvin kanssa. Eli siis ajatuksena on se, kun mä laitan tuohon pohjalle, missä on vähän vettä, että nämä kostuu ja imee vettä sit sille, että ne pysyy kosteena. Ja sit mä laitan tähän päälle ton suodatinpaperin ja kirjoitan siihen, että mitä missäkin on. Ja tämän mä laitan kans näin päin. Leikkaan noita vähän matalemmaksi, että se osuu tasaisemmin. Näille on käynyt jotain hassua. Niin ne imee hyvin tai pitää sen nesteen tossa. Eli mä haen nyt tosta sakset itselleni ja sitten sitä suodatinpaperia, niin lähdetään laittamaan ensimmäiset kylvöt alulle. Mulla on tässä tämmönen pieni johto-ongelma, älkää antako sen häiritä. Mä oon hukannut mun pidemmällä johdon varrella olevan mikin, joten yritämme pärjätä tämän kanssa. Nyt mulla on sakset, suihkepullo, kananmunan koteloita, munakoteloita ja kahvisuodatuspusseja ja taimikynä, nimikointikynä, jonka ostin Impektalta, kuulkaa, ihan pränikkä on. Katsotaan, miten toimii. Super Color Marker, Extra Fine. Joten toivotaan, että se toimii tässä hommassa. Elikkä mä tajan lähteä näillä isommilla liikenteeseen. Mä luulen itse asiassa, että tää toimisi aika hyvin tossa. Mä lähden kulkaa sillä ihan nyt. Ja sit, hei, mä voisin käydä pikkasen läpi, että mitä mulla täällä niinku on menossa. Eli nythän ensimmäiset, mitä on ajatuksissa, niin on mulla tässä, mulla on tälle hienolla tarjottimella kaikki. Mulla on siinä muutamia perennoja, joita mä viime vuonna ostin Facebookista ja laitoin tuolla talvikylvöllä. Mutta mulla oli vähän liikaa viime kesänä, että mulla jäi osa katsomatta eteenpäin, joten mulla on vähän niin kuin ne jäi niihin pikkuruukkuihin, mihin mä laitoin ne talvikylvön. Ne jäi tuonne seisomaan koko kesäksi. Ja sieltä taitaa olla nyt talven allakin muutama, mutta ehkä ne sieltä vielä nousee, kun nehän on perennoja. Niin laitan ne sitten eteenpäin, jos muistan, mitä ne on. Mutta mulla on täällä tosiaan reunuskakkaraa. Ja tää lähti tosi hienosti. Tää onnistui itse asiassa. Sitä on mulla tuossa kasvimaalla. Ja se lähti tosi hienosti kasvaa siinä kompostimullassa sitten ne taimet. Ja eli sitä mulla niinku on. Ja sitä mä voisin panna talvikylvöihin. Eli mulla on täällä tämmönen erillinen talvikylvöastia. Katsotaan ne ensin. Eli nyt otetaan ensimmäiset
tai vähän sekavaa, sori. Tässä jaksossa katsotaan noi lauttaviljelyt, viljelmät ja sitten ensimmäiset tomaatit ja muut. Mä katson, mitä kaikkea mä tästä laitan niin kuin lautalle ja mitkä mä laitan multapedille. Mutta aloitetaan nyt tuolla lautalla, niin jatketaan sitten siitä eteenpäin. Mutta käydään pieni tämmöinen inventaatio näistä siemenistä. Eli tosiaan talvikylvö, mulla on tässä aikamoinen läjä siemeniä, mitä mä ajattelin, että olisi tosi kiva saada talvikylvön, koska mulla on todella rajoitetusti esikasvatustilaa. Mulla on tuossa työpöydän pääty, jossa mä kasvattelen valon alla. Sitten mulla on periaatteessa keittiön pöydän pääty, jos mä vallotan sen. Ja sitten on vielä toi varastossa sitten vähän viileämpi tila, että semmoisille, jotka tarvii sen viileän tilan. Aika moni taimihan tarvii sitten, kun on itänyt, niin viileän ja valosan tilan, niin siellä on. Mutta mulla on semmoinen haaste, että mulla on nyt siellä pelargonioita. Ja mun pitäisi niiden kanssa käydä läpi semmoinen prosessi, että mä leikkaan ne alas ja sitten pistän pistokkaita niistä ruukkuihin. Eli se on sitten oma jaksonsa vielä tulossa tässä kevät-talvella. Jotta mä pääsen sitten siirtämään täältä sisältä taimia sinne, ettei niistä tule ongelmia ennen kuin meillä on kevät. Ja saadaan ne tuonne kasvihuoneeseen totuttelemaan. Mutta siis täällä on nyt nämä se onnistunut reunuskakkara, ratas, pienet valkoiset kukat, ja oli tosi paljon niitä pieniä valkoisia kukkia, ihana pieniin kimppuihin myös, tosi kiva. Ranskan tulikukka, valkoinen, ei mitään hajua, muistikuvaa, miten kävi. Värimintu, ei muistikuvaa, palava rakkaus, vaaleanpunainen, aivan ihana. Tässä oli myös näitä värimintuja, seos eri vaaleanpunaisia, mikä on ollut mun toiveena. Ja tässä on nyt kylvö keväällä huoneen lämpöön värimintussa. Ja samoin palavassa rakkaudesta voisin ehkä näiden kanssa yrittää sitten nyt uudestaan huonekylvönä. Mutta ranskan tulikukka ihan varmasti onnistuu talvikylvönä. Reunuskakkara onnistuu jo talvikylvönä. Ja sitten olisi vielä ketoneilikka kylvökasvupaikalle. Tämä onnistuu varmaan talvikylvönä kanssa. Ja sitten oli muuttanut siemeniä keltaisesta päivän kakkarasta. Ja sitä mä voisin kokeilla ehkä sisäkylvönä. Ja täällä on sitten, mitä mulla on muita talvikylvöön, niin on persilja. Ai niin, ja mä kävin justiinsa tuossa Plantagenilla ja mä otin sieltä muutama siemenen, noita Sara Beckmun siemeniä, oli 50 senttiä pussi. Niin ei voinut jättää kauppaa, mutta mulla on nyt käsilaukus, mä käyn kohta hakeen, katsotaan mitä ne oli. Mutta tosiaan tässä on sileälehtinen persilja, Japanin kaali, sitäkin oli muuten siellä Plantagenilla. Ruusukaali, salaattivuonan kaali, rukola. Sitten mä ajattelin, että osan parsoista voisi laittaa talvikylvöinä. Täällä on eri parsakaalia siis, ei parsaa, vaan parsakaaleja. Ja mulla on nyt monta eri lajiketta, koska se onnistui hyvin, niin innostuneena siitä mä halusin laittaa niitä myös. Sitten on koristeporkkanaa, se on niin kaunis kukka. Niin haluan sitä ehdottomasti tuonne kasvimaalle ja ehkä tuohon mun villiin heinäkuun penkkiin. Tämä kukkii just heinäkuusta eteenpäin, niin se on täydellinen siihen penkkiin. Purtojuurta. Tämä oli tämmöisiin niinku kosteikkoihin. Niin sitä. Sitten viime vuonna onnistui hyvin tämä talvikylvönä tämä kaunosilmä. Tiikerikaunosilmä. Muistaakseni mä laitoin talvikylvönä tämän. Mä en ole ihan sata varma. En ole ihan varma, mutta täytyy tää tsekata. Kääpiösamettikukka, zinniaa, samettikukkaa. Sitten on näitä ruiskaunokkeja, ne onnistu talvikylvänä. Ei ihan hirveän hyvin, mutta kuitenkin, että saisi vähän aikaisemmin niitä lähtemään. Tai sitten osa näistä voisi olla semmoisia, että mä laitan kasvihuoneeseen ne sitten vähän aikaisemmin kuin täällä sisällä. Tuoksuherneitä, näitä mä oon nähnyt muiden laittavan myös talvikylvönä, tai ainakin just silleen, että laittaa kasvihuoneeseen ne ruukkuihin alkuun. Sitten oli tämä ihana tuliunikko, mikä onnistui hyvin talvikylvönä.
Sitten täällä on ihan silkkiunikkoa. En ole ihan varma siitä. Selvitetään. Purjoa, 3 erilaista. Hopea sipulia. Voi olla, että laitan tätä nyt niin talvikylvöön kuin sisällä, koska se onnistui paremmin sisällä viimeksi. Nyt viime vuonna ei oikein talvikylvänä. Sitten tietysti salaatteja voi laittaa, niin on hyvässä alussa sit siinä vaiheessa saa vähän jaksotettua sitä. Kyssäkaalta on tykännyt ruveta käyttää ruoanlaitos kyssäkaalta. Muuten ihan super ihana, raikas ja todella niin kuin, ei mitään vikaa. Sitten pinaattia erilaisia. Sitten ehdottomasti jättiverbeenaa. Talvikylvänä se voi olla, että se tarvii sen kylmäkäsittelyn, niin se voi olla, että se on sille otollinen. Ja tämä onnistui ihan hyvin viime vuonna. En muista, että oliko tämä, saattoi olla niin, että tämä oli mulla vaan kylmäkäsittelyssä ja sitten toin sen kyllä ajoissa sisään. Ja sitten näitä lehtikaalia laitan niin talvikylvänä kuin sitten lähempänä niin alku kasvamaan. Ja sitten kauden aikanakin niitä kannattaisi laittaa. Että se viime vuonna, kun mä laitoin taimet tuonne vähän myöhässä heinäkuun alkupuoliskolla tuonne potakeriin, niin tosi hyvin meni just parsakaali. Ja uskoisin, että nämä lehtikaaletkin menis hyvin siinä vaiheessa, ettei enää tulisi niin paljon sitten sitä ötökkää. Että jos haluaa vaikka jaksottaa sitä. Jaksottaa, ja toki toi oli uusi paikka, että silleen suojaamatta onnistui nyt eka kesänä, että voi olla, että ne tulee nopeammin ja vilkkaammin sitten tässä ensi kesänä, kun on paikka tiedossa. Että täällä on mielenkiintoisia palmukaalta ja tuota Black Magic. Tää on ruotsiksi palmekool, ei kun tanskaksi palmekool ja ruotsiksi palmkool ja suomeksi lehtikaali. Ja Black Magic, musta kaalto. Sitten on palmukaali Nero di Toscana, eli vähän kuin toi sama, mutta vaalea väri. Sitten oli tämmönen mielenkiintoinen lehtikaali Emerald Eyes, eli tämmönen valkoinen, jossa oli vihreitä, aika koristeellinen. Voisi laittaa jokin aika näkyvään paikkaan. Ja sitten karhun laukkaa on 2 pussia. Niin sitä voisi myös laittaa talvikylvönä ja varmaankin laitan sitten myös. Niistä voisi periaatteessa laittaa tätä voi laittaa oikeastaan niin kuin nyt tästä eteenpäin ja jos ei lähde kasvamaan, niin kylmäkäsittely. Semmoiset olisi talvikylvöissä. Ja sitten mitä nyt lähdetään laittamaan, niin olisi chilit ihan ensimmäistä, eikö vaan? Ja munakoiso. Munakoisot, chilit, latva-artisokka. Ja sitten ajattelin laittaa muut tomaatit vähän myöhemmin, mutta tämmöisen matalan tomaatin nytten. Ja sitten ostin just Sara Beckmulta yhden lisätomaatin. Laitetaan se myös tuohon lauttaviljelyyn. Paprikat, vihannespaprika, mulla on täällä viimevuotisia Arianne, Ferengtender ja Bellania. Mä luulen, että mä laitan vaan 2 per siemen näitä. Sitten oli tää Jamaican Bell, sama 2 per. Näitä on aika paljon. Kuka näitä on ostanut? Sitten on Tabasco Pepperi, Capella White, Chili Pepper, Sweet Banana. Sitten on paprika slata ja paprika mavras musta. Eli löytyy punaista vaaleita ja niistä viimevuotisista löytyy kans nyt sitä pitkulaista ja punaista ja kaikenlaista. Ja sitten täällä viimeisenä kirsikkana pohjalla on Summer Carnival tarhasalkoruusu. Se pitää laittaa kulkaas pikkuhiljaa. Mitä tää on? Helmin maaliskuus viimeistään. Elikkä tää pitäisi laittaa sitten kylvömultaan, ihan mä luulen. Taimettumisen jälkeen kouli 1 taimi per ruukku, lannotettu multaan. Mä katson vähän minkä kokoisia siemeniä näyttää, että periaatteessa nääkin ehkä voisi laittaa sitten lauttaviljelyyn. Sentin syvyyteen. No, katsotaan.
Katsotaan. Voihan sitä kokeilla lauttaviljoa, jos ei ala kuulumaan mitään, niin sitten laittaa multaa. Näinkin voi koklailla, jos ei ole tietoa. Mutta mä katson vielä sen, mitä mä tuolta äskeiseltä kauppareissulta vielä nappasin mukaan. Eli täällä oli ihan tätä samaa Nero di Toscanaa, eli sitä nyt löytyy. Eiks mulla ollut joku semmonen? Joo, oli. Mut se on kyllä ihan eri väristä. Mä ajattelinkin, kun Nero, eikö se on Nero musta? Niin tää ei oo kyllä tässä kuvassa yhtään musta. Mut tässä kuvassa on. Strange. Ja sitten on Black Magic. Mielenkiintoista. Mut tulee muuten aika mageennäköiset viljelmät. Tämmöisellä setillä vai mitä? Hyvä. Elikkä tää on niinku vähintään 2 pussia ollut per kauppareissu, missä on siemeniä. Mutta näähän oli siis vaan 50 senttiä pussi, niin katsotaan oliko näissä päiväyksissä. No ne on ensi syyskuuhun voimassa. Et ihan pitäisi toimia. Eli tässä oli vihannespaprika Cupid F1. Ja tämä on varmaan aika matala lajike, kun hän tätä Sara Beckmu suosittelee tätä vuoden ympäri viljeltäväksi 40 senttinen. Joo, eli matala. Näin mä oon ymmärtänyt, että hän viljelee ympäri vuoden näitä matalia lajikkeita. Eli se. Ja sitten tomaatiksi tänne. Mulla oli täällä tää matina, niin tässä on tämmönen kuin Balkon Sauber. Ja tääkin on 50-60 senttinen ja tää oli mulla nyt 80-60 senttinen. Eli suunnilleen samoissa. Ja sitten mä ostin retiisiä, vois panna talvikylvöön. Ja sitten on, ja jostain syystä ostin artisokkaa, mutta ehkä sitä on hyvä olla monta pussia. Katsoa vähän noita päiväyksiä, että tulee laitettua. Niin joo, kun mulla oli tää avattu pussi, niin mä en ollut ihan varma, kyllä täällä aika hyvin on. No, samalla päiväyksellä, joo. All right. Hyvä. Eli lähdetään hommiin. Eli tarkoitus on nyt tosiaan tässä laittaa tämä kostumaan tuonne pohjalle, jossa on vettä sitten. Ja mut nyt alkuun tehdään niin, että otan tosta vaikka tuon alustaksi. Kun rupean suihkuttelemaan, niin ei mene pöytä ihan märäksi. Ja laitan viime vuodesta viisastuneena nyt niin, että mä laitan vaan yhdelle palaselle aina yhtä lajia. Elikkä sit mä voin nostaa yhden lajikkeen kerrallaan siitä ylös. Koska ne todennäköisesti itää enemmän niin kuin samaan aikaan. Eli aloitetaanko niistä paprikoista. Miten niitä oli näin paljon? Kuka antoi luvan näin moneen? No noi kukat tonne. Tomaatit on siinä. Sen mä tiedän, että nämä paprikat ja tomaatit on ainakin toimivia tässä lauttaviljelyssä. Muistaakseni kyllä se munakoisukin taisi toimia ihan hyvin siinä. Joten lähdetään sitten vaikka tästä. Cupid. Tänäänhän on, onko nyt tänään 28. ensimmäistä. Niin aina kiva merkata tuohon pussiin vähän, että milloin on laittanut, niin sit voi seuraavana vuonna ehkä paremmin muistella, että
oliko onnistunut aika vai ei. Ja kirjoitetaan tähän nyt ensin se lajike. Paprika. Vähän turhan leviää tämä tussi. Katsotaan, toimiiko tämä tässä märällä. Voi olla, että lyijykynä olisi parempi. Cupid F1. Ja päivämäärä. Tämä on vähän huono tämä mun kynä, kuulkaas nyt. Taas olisiko tossa. Jos pannaan kaksi aina yhtä, niin tänne ei tarvi olla kyllä kauhean iso tämän palasen. Ihan hyvin ei levi tuosta märästä sen enempää, mutta leviää tälle paperille toi. Tähän tuommoiset isot siemenet. Ei nää taho täältä ulos. Joudunko tyytymään vaan siihen, kuka tulee. Liian lyhyt peukun kynsi. Noin. Voisi olla vieläkin pienempi toi paperi. Hyvä. All right. Sitten paprika mavras. Pitäisikö panna vähän paprikat kauas toisistaan, niin ei käy niin, että menee siemenet sekaisin. Tässä oli Impectan pussissa oli 5 siementä. Aika vähän. Sitten on paprikaslata. Oho, täällä oli aika monta siementä. Saankohan mä noista nimistä mitään selvää enää. Paprikaslata. Ai niin, mun piti panna nää. Äkkiä mä unohdin. Panna nää vähän eri paikkoihin. Täällä on vaan niin monta näitä mulla, että... Ehkä se ei ole niin vakavaa, jos ne vähän menee sekaisin. Tomaatti ja paprika ainakin jossain välissä sit erottaa, että jos panis tähän tomaattiin ja paprikaan. Sitten tuli tää chili sweet banana. Sielläkin on ihan hyvin siemeniä. Sweet pea saa riittää.
Täällä on seassa tämmöisiä tummia siemeniä. Ja vähän epäilen, että ne ei ole hyviä. Voin sitä ihan huvikseen laittaa. Tehdäänkö testiä? Pannaan yksi tumma tuohon. Vaan siihen kolme, että jos kaikki on itänyt, niin sitten mä olin väärässä. Se ei ihan ole siellä tulossa. Sitten mä vaan kaksi vaaleita, niin ei tule pettymyksiä. Tosi pieniä siemeniä nämä. Tänään on tämmönen mämmikourapäivä. Sen on niin kuin oppinut tässä kyllä niin kuin ihan parin aktiivisen vuoden aikana, että viljelyvuoden aikana, että kannattaa panna niin kuin monia eri lajikkeita, koska nämä niin kuin niin paljon vaihtelee sitten, että miten ne onnistuu ja miten menestyy niiden kanssa, niin sitten on ainakin ei ole sitten kiinni näistä parista lajikkeesta. Eli tässä mulla olisi nyt sitten näitä viime vuosia, tämä Arianne. Sitten joku taisi tulla, täällä on kolme siementä. Olisi kannattanut ehkä ensin kirjoittaa. Viis mä nyt pistän ne tuossa. Vihannespaprika. Paprika, Arianne. Ajattelin näin, että kun laitan kaksi siementä, tässä nyt Ariannessa oli kolme pussissa, niin pannaan ne kolme. Mutta et sitten jos kahdesta yksi itää, niin mä menen sille eteenpäin. Ja sitten jos sille käy jotain, niin täällä on näitä lajikkeita sitten kyllä niin paljon. Ferenc tenderiä. Aika paljon kyllä nyt paprikoita. 7.2. muuten laittanut viime vuonna. Eikä oikein meinaa ne ehtiä. Laitanko mä nämä kaikki? Laitetaan. Niitähän voi sitten vaikka lahjotella. Olisiko järkevä kirjoittaa nyt vaikka useammasta kerralla? Järkevä. Paprika Bellarina olisi sitten. Ja sitten oli se Chili Jamaican Bell. Mun kyllä kastuu täällä. Ja tämä Jamaican Bellhän ei ole mikään jytky, vaan tämä voisi olla ihan tämmöinen täytettävän paprikan tavoin käytettävä. Jolloin sillehän toivoisi sitten aika runsasta satoa. Kyllä tästä siitä tuli, mutta ne ei vaan ehtinyt. Niin koitetaan olla lannoitusten kanssa tarkempia ensi vuonna ja jotenkin tarjota paremmat mahdollisuudet nyt näille. Tästä tuosta toi reuna sileeksi. Asettusko se paremmin? Vähän tämmöinen vinkkiboksi. Ylse asettuu. Elikkä. Noin. Sitten on
Bellariina. Vitsi, musta tuntuu, että mä en saa kyllä näistä mitään selvää sitten. Ja Jamaican Bell tuohon. Sitten mä saan näihin noi tomaatitkin. Jamaican Bell. Tossa. Täällä on ihan hirveä määrä näitä siemeniä. Ensi vuoden loppuun asti nämä sanois, että nämä. Mutta tässä lauttaviljelyssähän on se kiva, että näitä voisi panna vaikka enemmän tähän. Ja jos raskii, niin sitten heittää vaan pois ylimääräiset. Siinä mielessä niin ei hätää, vaikka laittaisi niinku enemmän, jos on vanhoja siemeniä siis. Sinne meni Jamaican Bell ja nyt laitetaan Bellania. Kirjoitinkohan mä Bellariina? Tuosta ei saa kyllä mitään selvää. Tää säilyttää nämä pussit, että mä voin luntata näistä. Tänne jää just kolme. Bellania jää kolme. Tupakat siemenet. Noin, ja sitten vielä tää Ferentenderi. Täälläkin on vaan, ei kun on siellä neljäs, niin mä jätän ensi vuodelle vielä kaksi. Noin. Hyvä. Sitten voidaan laittaa tomaatit. Tää oli tätä Charabec muun muistaakseni. Oho, onpas täällä siemeniä. Elikkä tarvitsee olla joku alusta. Mulla on tämmönen muuten vihko, mihin mä vähän kirjoittelen muistiinpanoja. Tälle vuodelle suunnitelmia, edellisvuoden tämmösiä oivalluksia, onnistumisia, epäonnistumisia. Sitten voi vähän käydä muistelemassa aina pääjutut, mitä on halunnut silloin ajatellut, että olisi hyvä muistaa ja pysyisi vähän ajatuskasassa tässä innostuksen keskellä. Mutta elikkä tää oli nyt sitten semmonen kuin Balkon Sauber, ja tää on tosiaan aika matala, 50-60 senttinen. Onks mitään järkeä panna kahta tomaattia? Ehkä mä paan näihin aina neljä. Niin sit mä voin, varsinkin jos näitä siemeniä on näin paljon, mä paan neljä tähän, niin sitten tomaattien kanssa voi niin helposti vähän epäonnistuakin. Noin. Se oli Balkon Sauberi. Unohan kirjoitella näihin ne päivämäärät. Ja sitten oli vielä tää toinen Frystesort, eli aikainen lajike. Se on tosi aikainen, kun mä aloitan nyt, kuulkaas. Kylvä maalis huhtikuussa. Katsotaan, mihin ongelmiin mä joudun näin tomaattien kanssa. No niin, semmonen matina on tämä, ja olisi ihan kiva, jos tän saisi tän pussin auki. No niin. Ja näitä on nyt sit vähän hillitymmin. Kirjoittaa se lappu. Elikkä tomaattimatina. Mä voisin tässäkin tehdä niin, että mä paan tän tomaatin tänne eri puolelle. Tomaattimatina.
katsotaan sitä. Täälläkin on ihan hyviä siemeniä. 4. Sitten jos tuntuu, että nämä jotenkin itävyys on huono, niin sittenhän sitä voi laittaa uudet. Kyllähän se tässä aika pian sitten selviää. Kinne. Näin. Hyvä. Ja nyt kun mä oon kerran päässyt vauhtiin, niin mähän voisin hyvin laittaa kokeilla, että pitääkö nämä salkoruusut niin kuin lauttaa viljelmässä. Tutkitaan vähän minkälaisia siemeniä nämä on. Katsotaan, ihan mielenkiintoista. Hei. Mä pistän pannaan tästä tää Jamaican Bell tohon. Noin. Eikä Summer Carnival on tämä siemen sekoitus. Elikkä tarhasalkoruusussa, onko me kirjoitettu tämä? Nyt nämä tarhasalkoruusun siemenet on niin erinäköiset kuin nämä muut. Paprika ja chilin siemenet, eli näähän erottuu sitten hyvin. Taitaa olla tuo valkoinen. Menisikö ne niin? Sitten jäi vielä toi palavrakkaus, värimintu ja keltainen päivän kakkara. Mä luulen, että mä laitan nää sitten ihan multaan. Tää on kyllä todella maltillista, eikö se ole? Niin suoraan ylhäältä tai kande ennen. Noin. Sitten siirretään nämä tonne laatikkoon. Eli nyt toi vesi on tuolla pohjassa ihan sitä varten, että nämä imeytyy sitten hyvin. On muuten ihan superhuono valoa täällä. Elikkä tämän näköistä, niin kuin näette, niin tuosta tekstistä saa niin kuin just selvää. Ja sitten nämä varovasti tonne. Tostahan se imee sitten vettä niin, että ne kastuu ja pysyy kosteena. Noin, tänne mahtuisi vielä hyvin lisääkin. Eli tässä löytyisi nyt sitten vielä tonne. Muistaakseni tämä ei ihan hirveän hyvin itänyt tuossa lauttaviljelyssä, eli mä luulen, että mä laitan munakoisot lautalle. Puri on aika pientä siementä, mä laitan sen tämmöiselle hajakylvölle. Ja sitten latva-artisokat on varmaan ihan ok kokoiset siemenet. Mutta tässä olisi, että idätä huoneen lämmössä. Voi olla, että mä laitan nämä ehkä multaan sitten kuitenkin. Esikasvata sisällä kylvomullassa kasvivalon alla. Mä en muista kuollakseni, mitä mä tein viime vuonna. Idätä huoneen lämmössä ja siirrä viileämpään. Taimettumisen jälkeen kouli 1 per ruukku lannoitettu multaan. Eli tämän voisi periaatteessa laittaa hajakylvönä ja sitten siirtää siitä multaan. Eli jatketaan ensin, nyt pannaan multa hetkeksi sivuun. Kerron siitä kohta tarkemmin. Ja sitten muokataan tästä nyt vielä yksi lautta
alusta. Eli tehdään niin, että aloitetaan näistä tosiaan näistä. Ja siihen tarvittiin sitten vielä tätä paperilla. Tämä on vähän eri kynä nyt käyttöön. Tuo ei käynyt. Mutta täällä mitään vaihtoehtoa. Kuulakärkikynä, jos mä saan sen vaan toimimaan. Mulla näitä munakoisoja nyt ollut kahtena kesänä. Ja itse asiassa ekana kesänä melkein onnistuin paremmin. En osaa sanoa, mikä oli siinä syynä. Ja en ole ihan vielä päässyt näiden sielumaisemaan kiinni. Vähän tahtovat olla semmosia herkästi ötököitä saavia. Ja katsotaan, jos sen kanssa oppis vähän ennakoimaan. Ja sitten munakoiso de Barbentane. Sitä mulla oli eka kesänäkin jo. Ja tämä on tosi hyvä tosiaan, jos en tuossa aikaisemmin jo sanonut, että tämä lauttakylvö silloin, kun ei ole ihan varma, että itääkö siemenet, eli jos on vähän vanhoja siemeniä, niin silloin tällä pääsee hyvin kokeilemaan, ettei turhaa sitten sitä muulta pinta-alaa mene tuossa pöydillä. Näissä ehkä taimivaiheissa voi kaikenlaista käydä. Niin mietin, että laitanko mä näitä 4 vai 3 vai 2 siementä per. Olisi varmaan hyvä, että se ylettyy tuossa vähän niin kuin noin. Tätäs sieltä Barbentane. Taisi olla niin, että mä otin näitä vähän omasta kasvista. Mulla on aika paljon näitä täällä. Olen näköjään 11.2. laittanut 6.3. ja sitten vielä 16.3. Että ei ole ihan onnistunut. Sillä mielin laitan vähän useamman. Näköjään 6 laitoin. Tähän voisi kirjata just ylös tämän ekakylvyn 2023. Mikäs nyt oli? 29.1. Ja sitten Black Beautyä. Täällä kanssa ihan hyvin näitä siemeniä. Näitä mä haluaisin vähän enemmän. Joten laitetaan sitten tähän nyt ensimmäisenä. Tätä on enemmän tätä Verte Provencea, Latva Artisokka. Musta vähän tuntuu, että tää voisi olla parempi mullassa. Mut kokeillaan. Mä taidan tehdä niin, että mä laitan multaan sekä lauttaan, niin sitten näkee, että kannattaako tää lauttaviljely tässä tapauksessa. Ja sitten laitetaan Latva Artisokka Violette. Tämä menee nyt näin.
Tänne pääsee nyt nämä kaikki. Tipahti jo yksi siemen tänne. Tippu tosta. Noin. Eli tästä lähtee sitten toivottavasti mahdollisimman moni itämään. Ei mikään hirveä määrä. Eikö se ole aika maltillista? Ihailtavan maltillista. Katsotaan, miten näiden kanssa käy. Ja mitkä laitan vielä sitten multiin, kun alkaa näyttää siltä. Hyvä. Sitten seuraavaksi katsotaan noi hajakylvöt multaa. Mulla on nyt kahdenlaista purjoa ja sitten on kukkia. Niin kolmenlaista kukkaa. Laittaisinko mä purjot tähän ja kukat tohon isompaan. Toivottavasti mulla oli kansi tähän. Oli hyvä. Sitten mun pitää vähän opiskella, että tarviks nää lämpöä. Ei ole mitään erikoista mainintaa asiasta. Hyvä. Elikkä tää multa. Siis mulla oli kauha. Nyt ei ole kauhaa, varmaan sormi. Elikkä tässä mullassa on nyt ihan Plantagenin kylvömultaa, joka oli aika hiekkapitoista. Hyvä. Sitten mä laitoin tähän sekaan vähän kookoskuitua ja sitten vielä perliittiä. Ja tää sen takia, kun mä oon silloin ihan ensimmäisissä kylvöissä niin saanut vähän purjonkin esimerkiksi homehtumaan sen kylvöksen. Se on ollut liian kostea. Ja tällä tavalla niin kun sitä veden läpäisyvyyttä ja sitä ilmavuutta siihen kasvualustaan. Et sitten kun ne on siitä taimettunut, niin sitten on hyvä ja helppo laittaa ne tästä sitten nostella omiin ruukkuihinsa. Tulee kevyesti taputtelen. Noin. Ja sitten mä laitan ennen kuin mä pistän siemenet, niin mä kostutan tän. Ja vois vähän vielä lisätä multaa. Tää on niin matala kippo, että saadaan sitä kasvualustaa nyt kuitenkin jonkun verran tää. Heti juuret tuolla. Tästä kun pistää vettä, niin se vielä vähän tiivistyy. Tässäkin saa nyt olla sitten varovainen tämän veden kanssa, että ei tule liikaa, koska tää on umpipohjainen. Hengittämätön tämä alusta ja tähän tulee kansi, niin se ei kyllä mihinkään haitu sieltä se vesi. Noin. Elikkä mulla on nyt tässä Herbstriesen ja Blaugrüner Winter purjot. Katon täällä näyttäisi olevan päivämäärät molemmissa. Näissä kuulemma menee kyllä se itävyys sitten. Ja tässä mä teen nyt semmoisen jutun, että mä laitan rajamerkin. Katsotaan, meneekö toi kansi tähän päälle. Liian. No se menee ihan ok siihen. Just ja just. Hyvä. Ja kirjoittelenpa tähän nyt purjo Herbstriesen ja purjo Blaugrüner. Taidan lyhentää vaan, että Herbst ja sitten purjo Blau. Oli muuten hyvä tää kynä nyt näihin lappuihin. Ei tohon suodatinpaperiin kyllä, mutta lappuihin erinomainen.
Ja tässä sanoit sentin syvyyteen. Eli mä teen niin, että mä laitan nyt tota. Mä olin sen verran pieniä muistaakseni, että voi olla vaikea osua reikään näillä, mutta voihan mä tietty koittaa sitäkin. Onko tää harvaa? Katsotaan. Osuisko sinne aina yksi? Tämä on kyllä, tiedättekö, aivan mahdoton nähdä. Ehkä sillä joku menee noihin reikiinkin. Pitäis olla valkoinen multa, et näkis. Sitten mä otan tosta tota multaa. Ah, mä tajankin tehdä niin, että mä laitan ton toisen tästä ensin. Sitten laitetaan multa. Näitä voisi panna sitten tuota, sit suorakylvönäkin heti tosi aikaisin keväällä. Niin saa vähän eri tahdissa sitten sitä purjaa. Tosiaan sentti oli toi kylvösyvyys, että olisi ehkä voinut jättää vähän tuota, enemmän vajaaksi tämän sitten kuitenkin. Ei se mitään. Kyllä se näinkin tästä onnistuu. Taidan tehdä vielä tuohon tota lauttaviljelylaatikkoon niin, että mä heitän pyyhkeen siihen päälle. Että näähän oli semmosia siemeniä, jotka itää pimeässä. Niin tota, katsotaan, onko sillä, olisiko sillä jotain vauhdittavaa vaikutusta. Täällä on nyt tota pari siementä jotakin. Varmaan tota munakoisu näyttäisi olevan. Ihan isoimmat paakut voi ottaa tästä pintamullasta pois. Tuolla seassa se ei sitten haittaa tuolla alustassa yhtään, mutta tässä pintamullassa niin ei kande olla mitään ihan hirveän isoja paakkuja. Hyvä. Ihan kevyesti kostutan sen. Nyt mulla oli sen verran kostee toi alumulta, että tuota ihan vaan tähän pinnalle tämmönen kosteus. Noin. Ja tähän mä voin laittaa vielä tommosen ison kuminauhan ympärille. Niin tuota, ei noi kisut sitten käy niihin. Eli kannattaisi laittaa mut, että kumpi oli kumpaa. Näin tässä, kato, kuulkaa, heti kävi. Mä luulin, että tää oli tää blaugrüneri tällä puolella. Voi vitsi, näinkö tässä heti kävi? Näinhän siinä kävi. Ja sitten herpsti tällä, koska se on tuolla takana. Mä laitoin tän puolen ensin, eiks niin? Mä voin katsoa videolta, että menikö oikein. Mistä mä tiedän, kumpi on. Tämä nojaa nyt tänne blaugrüneriin päin. Sen mä laitoin tokan. Katsotaan, miten käy. Noin, eli tähän kun laittaa vielä ton kumpparin ympärille, mulla on sellaisia isoja kuminauhoja, niin pysyy vähän tiiviimpänä vielä tää. Elikkä siinä oli purjo. Mä luulen, että mä laitan sen ehkä kuitenkin tonne itämään tonne vessanlattialle, niin se saa vähän lämpöä siellä. Sitten oli tosiaan keltapäivän kakkara, palavarakkaus ja värimintu. Nämä on muuten ihan noita tommosia sushi tuota alustoja. Kun ostaa kaupasta valmiit susheja, niin nämä on niistä. Eli elintarvikemuovia sikälikin pitäisi olla. Vähän runsaan näköisesti mulla on tätä perliittiä tässä, mutta se mitään. Hyvä.
Tässäkin on nyt sitten tuota. Tämä on otettu semmoisesta taimesta, mikä mulla oli. Tämä keltapäivän kakkara. Joten nämä siementen itävyys saattaa olla aika lailla mitä vaan. Mutta se oli niin kaunis päivän kakkara, että sitä olisi kiva saada uudestaan, mutta se ei ole kestänyt talvea. En osaa sanoa miksi. Oliko sitten semmoinen herkempi lajike? Katsotaan. Mulla ei ole mitään hajua, miten mä tuun näin kanssa toimimaan sit siinä vaiheessa, kun mulla loppuu tila tässä huusholliksi. Sitten pannaan väli merkkiä tänne. Voisin ehkä kirjoittaa siihen välimerkkiin noin, että mitä siinä on. Ja sitten olisi palava rakkaus. Nyt ei mene sekaisin. Kirjoittaa etukäteen nämä. Hyvä. Taas minkä näköisiä siemeniä täällä on. Pannaanko syvemmälle vai pannaanko pintaan? Tosi pieniä. Eli yritän pistää tähän mahdollisimman harvaan tänne pintaan. Tuohon meni monta vierekkäin. Varmin on pitää käsi liikkeessä, niin tulee harvempaa. Tuli aika paljon näitä siemeniä. En itävyydestä tiedä. Nämä on nyt tämmöisiä Facebookista hankittuja siemeniä, että en muista miten näille kävi. Mä laitoin näitä talvikylvöön ja voi olla, että ne ihan iti, mutta mulla oli vähän liikaa siinä kaikkea, niin mä en saanut kaikkia maahan asti. Voi olla, että osa on itse asiassa siellä. Värimintut taisi osa kyllä joo päästä tonne potageriin. Ja osa taisikin muuten kukkiakin. Joo, eli kyllä ne talvikylvenä onnistuu. Ei mitään hätää. Mutta ehkä se onnistumisprosentti oli vähän huono, muistaakseni. Nythän te varmaan huomasitte, että mä unohdin laittaa sen kostukkeen tähän pohjille. Eli mä joudun nyt vähän enemmän sitten suihkuttelemaan tähän päälle. Ja aina pienten siementen kannalta on tietysti vähän huonompi. On tähän vähän enemmän kuin oli sen verran isoja nuo siemenet. Hyvä. Ja sitten vielä toi palava rakkaus. Täällä annatte kylvy keväällä huoneen lämpöön. Tää lähtee varmaan kasvaan aika nopein. Mä en laitakaan sitä vielä. Joo, se saa vielä jäädä. Sille on kyltti valmiina. Hyvä, eli tähän jäi nyt vähän tilaa. Siihen jäi vähän tilaa. Mitäs tekisi näin? Paniski tälleen. Levitän niitä vähän tänne myös.
Luuletteko, että onnistuu? Nyt mulla on värimintuu sitten ehkä vähän leveämmällä tässä. Noin. Goody good. Sitten kostukkeet. Sitten vähän pitää valvoa näitä viljelmiä, että kisut ei käy kovin tutkimassa tai saa näitä auki. Ja sitten toki, että jos siellä alkaa kasvua näkymään, niin sitten valon alle, lisävalon alle. Noin. Siinä hajakylvöt. Kiitoksia, kun kattelit videon. Toivottavasti sullakin lauttaviljelyt onnistuu ja pääset niiden kanssa mukavasti eteenpäin. Tämähän on tosiaan aika kätevä siinä mielessä, että ei mene niin paljon sitten tilaa siihen multien kanssa, että voi poimia sieltä ne itäneet siemenet ja sitten kaikki ruukut, mitkä on käytössä ja kaikki tila on sitten hyödyllisesti käytössä. Sen takia mä oon itse tykännyt tästä lauttaviljelystä. Mutta hei, kiitos tosiaan, kun katsoit videon ja tykkää videosta, jos sait siitä jotain vinkkiä ja oivallusta ja innostusta itsellesi. Ja tosiaan tilaa kanava. Mahtavaa, kun oot mukana. Nähdään seuraavassa jaksossa. Moikka!